putsataan pikkasen joen penkkaa tässä. Se on kunnon kantohara. Onnistuu vaikka pellon tevos tuolla. Joki ihan tuossa vieressä. Mennään hitaassikin pikkusen kallista. Kannot vissiin vähän lujas. Meinaa vielä isua koneettakin. Ei mulla ole tuonne jokkeen vaan. Penkka pettää, niin kuuluu vaan molahus ja siellä on. On siinä voimaa tuossa huomassa. Perä nousi. Tyve on joen pinta, ettei sillä paljon tuulihenkikään. Joo, varas vaan nyt, ettei vaikka mulahtaa, niin se on siellä. Ei keikkaa tuonne, kun menee kyllä niin kallella. Aalta kuuluu puomikenttää, jossa lähtee menemään. Joo, tämä maa siirtyy. Siirrän tästä tätä maa- ja puutöhkyä tuohon peltojättömaalle ja tuota sitten tämä urakoitsija pistää ne tuota hauttaa sinne maanpinnan alapuolelle. Kallistelee, kun se on vanhoja ojan paikka. Joo, mä oon siltä kärry se homma, että sitä ei oo vielä tuhoa ajanut kassaa tätä. Haavoittaa tuonne maan syvyyksiin. Pitää kiertää tuota toisesta laittaa tällä pakilla, kun pitäis joku ranka tuossa pitkällä toi ottaa. Usiomäkerran ajettu, niin pikkusen jo pinta meinaa. Pehmet. Valta saa sitä menua, kun tässä on näitä ojiakin välillä. Ops, kun kallistui toi rattari tuosta.
nelikosia kannon mörriköitä. Otettiin tuhtista nuo matalat soralajakki pois, että ne ei hajua. Sen verran laajoja kantoja. Ohi ja peltilajat ne varmaan olisi mennyt ruttuun. Senttinen kanto tuossa, niin perään nousi. Lujassa on. Irtuaka! Käy tämäkin, vaikka on aika tolokku kaivari, mutta tahtoo käydä keviäksi. Ne julmat kannat tuolla. Jaksa. On se lujas. Ja se näköjään päksähtelee. Siinä lähti osa kannosta nyt vekeen. Joko nousee loput. Sieltä ne nousi. Ei se voimalle maha mitään. Sieltä näköjään tuli salaoja putkiakin oli tuolla juureko. Siinä on tuhti kummissa. Otettiin sivulaja pois, ettei ne levää. Kyllähän se on voima, mikä jyllä. Niin se vaan pehmeni. Hitas se näytti kyntensä. Tuli melko rooppi tuohon. Vankka kanto harani. Rooppi tuli siihen. Semmosta. No, nyt nähtiin, että ei ne hiasta isokkaan kannat. Tuota peliin. Joo, vielä näytän tuossa, mitä kantolajia on tuossa ajan. Tuossa menee yksi juotti ja tuolla on sitten toinen juotti tuo. Se on nähdä jaksaako se tuhti nostaa tätä ylös, mutta kun kaivurilla on tyhjä. Maasiirtokärry pitää hommata, kun näkyy näitäkin ajoja olemassa. Sattuukohan se sinne Uralle? Nähdään mitään tuonne taakse, kun se on niin korkea. Törö. Nyt se vastasi, eli katsotaan, onko siinä tuota. Ei ryökä. Ei kärsi tuota. Mennään niin kallellaan tämä vehe, että. Mikä siellä? Uskalla kipata, että vääntyy tuo lauma.
vähän kallellalla. Näkkii vaan tuota. Tässä se helppasta, kun se saa tuo kuorman pois. Joo, kyllä ne on liian hempulia ja vehkiä näihin ajoihin. Raskaa se aikaa. On kannot ajettu ja siinä kaveri rupesi käymään tähän oija. Tuli melko palle tässä tiellä. Kuiska kauhalla tuommoisella. Sievän näköistä jälkiä. Se kun ammattilainen kaivaa, niin tulee niin kuin olisi viivottimella veje. Mäpä lähden Valametilla ajelemaan kotiin päin. Mun osuus päättyi täällä. Semmosta, eipä muuta. Moro!